No niin, jes hei, tervetuloa taas. Nyt on kakkososa, jatketaan yhteiskunnallisen vuoropuhelun parantamista ja puimista. Ja meillä on täällä vieraat vaihtunut. Jyri Paretsko ja Sanna Ukkola tänään vieraana. Mä oon siis Leevi Leivo. Ja voisitte ihan lyhyesti esittäytyä. Jos mä vaikka aloitan, mä olen nyt Jyri Paretskoi, kirjailija, kolumnisti, opettaja, isä, poika ja mitä kaikkea muuta. Et ole pyhä henki kuitenkaan. No, joskus ehkä semmoinen, no en edes kovin pyhä, mutta myös yhteiskunnallinen keskustelija ainakin jossain määrin ja sillä varmaan sitten tähän teidänkin ohjelmaanne mukaan valikoidun. Tällainen, haluan ottaa kantaa ja sitten mulla on ehkä yksi semmoinen pieni vähän paha piirre, että mä en ota itseäni yleensä kauhean vakavasti, enkä välttämättä niitä kaikkia aiheitakaan, joita mä käyn läpi, joten sitten kun pitäisi toisaalta olla tosi vakava, ja sitten mä en oikeastaan ihan niin kuin omalla persoonani kautta ole kauhean vakava. No se huumori voi tehdä ihan niin kuin semmoisen tuoreen vivahteen kyllä siihen. Kyllä se välillä varmaan keventää, mutta sillekin pitää löytää paikkaansa, kaikki ei aina ihan välttämättä ymmärrä. Ja mä oon Sanna Ukkola, mä oon siis Ylellä toimittajana, ollut siellä jo vuodesta 2009, tällä hetkellä pressiklubin juontajana vielä viikon, tai itse asiassa nyt perjantaina loppuu, sitten mä lähden lomalle ja sitten meillä syksyllä alkaa uusi ohjelma siinä samassa ohjelmapaikassa. Sielläkin pyritään ehkä parantamaan yhteiskunnallista keskustelua tavallaan. Tämä on selvästi siitä ajankohtainen aihe, kun on Ylekin ottanut tämmöisen teemaksi, mutta hei, voitaisiin ihan teidän näkemyksiä tuosta, että mitäs tämä meidän julkinen keskustelu, millaista se on, onko se hyvä, onko se rikki, mitä teillä tulee ekana mieleen, kun puhutaan yhteiskunnallisesta keskustelusta? Siitähän puhutaan hirveästi ja siitä puhutaan tavallaan kauhean negaation kautta hyvin usein, että jos puhutaan yhteiskunnallisesta keskustelusta, niin puhutaan usein vihapuheesta, puhutaan usein kuplista ja puhutaan trolleista, sosiaalisen median hajanaisuudesta ja Trumpin twiiteistä ja lähtökohtaisesti aika lailla negaation kautta, mutta että en mä nyt pelkästään sitäkään siihenkään lähtisi, että kyllähän nyt esimerkiksi tuo sosiaalinen media, jos siitä puhutaan, niin on tuonut ihmisiä lähemmäs, yhteiskunnallinen keskustelu vuorovaikutus on kasvanut räjähdysmäisesti sen mukaan, erilaiset ihmiset kohtaa toisiaan ja sitä on tosi paljon. Et mun mielestä siinä on myös paljon hyvää. Somessahan joutuu just kohtaan niinku ihan eri taustasta tulevia ihmisiä. Että jos vaan niinku siellä on aktiivisesti, niin sä väkisinkin poistut sen oman kuplan ulkopuolelle ainakin jonkun verran. Eli se tavallaan se piiri ihmisistä, keiden kanssa me keskustellaan, niin se on kasvanut räjähdysmäisesti. Ja se on tietysti myöskin hyvä asia. Joo. Se mitä viimekin jaksossa vähän tuli ilmi, niin se siitä ehkä tuo tavallaan semmosia konflikteja esiin, mitkä on aiemmin sit ollut piilossa. Että kun ei ole ollut tätä meidän tekniikan mahdollistamaa, että pystyt kommunikoimaan kenenkaan vaan, niin onko se sitten näin, että nykyään on vaan tullut enemmän esiin nämä tämmöiset epäkohdat, mitä meillä on, ja sitten se antaa ehkä semmoisen harhaisenkin vaikutelman, että olisi niinku hirveän jotenkin rikki tämä meidän vaihe. Varmaan just noin, että kyllähän ilmiöistä ja asioista on aina keskusteltu ja puhuttu, mutta sitten sitä keskustelua on käyty pienissä piirissä. Se voi olla vaikka ystävä kaveriporukalla tai jossain kuppilassa huoltoasemilla asioista on puhuttu. Ja silloin kaikki on tavallaan enemmän tai vähemmän tuntenut toisensa. Ja vaikka on keskusteltu ehkä vaikeistakin asioista, oltu eri mieltä, niin jonkinlainen kunnioitus on kuitenkin koko ajan läsnä, koska tunnetaan ne ihmiset. Mutta nyt kun me puhutaan netissä, niin ne on aika kasvottomia ihmisiä. Välttämättä ei ole minkäänlaista sidettä eikä tiedä välttämättä siitä ihmisestä mitään, niin silloin keskustelu helposti myös lähtee sitten vähän väärille urille. Mutta Sanna sanoit, että tulee usein yhteiskunnallisesta keskustelusta mieleen tällainen negatiivinen asia jossain määrin, että on vihapuhetta ja on keskustelun polarisoitumista ja muuta, mutta kyllä mullakin on semmoisia hyviä havaintoja. Mä opettajana esimerkiksi huomaan, että nuoret on äärettömän fiksuja puhumaan ja niiden kanssa pystyy keskustelemaan ihan todella vaikeistakin asioista. Ja on ollut upeata huomata, miten fiksuja nuoria meillä on. Ja heistä kyllä ehkä voisi ottaa mallia sitten meidänkin sukupolvi. Mä luulen, että se saattaa just parantua, kun tulee tavallaan meitä seuraava sukupolvi, jotka ehkä on elänyt koko elämänsä siinä sosiaalisen median ja keskustelukulttuurin maailmassa ja ovat altistuneet tämän tyyppiselle, siis keskustelulle keskustelusta ja medialukutaitokritiikille ja sen sellaiselle, että ehkä me ollaan vasta ottamassa vauvan askelia kohti tätä uutta keskustelukulttuuria. Niin, että tämä on vasta niin kuin alussa.
kulttuuri tulee ehkä hitaammin kehittyä kuin tekniikka. Voisiko mä uskon, että siis meitä seuraava sukupolvi on meitä fiksumpia tässä. Mä oon täsmälleen samaa mieltä, koska jo nyt tuntuu, että niin. ne on paljon fiksumpia kuin mitä minä vaikka sen ikäisenä 15-16-vuotiaana todellakin, olen. Kyllä. Se on ihan hämmästyttävä ja sä näet sen tietenkin, kun sä oot opettaja. Joo, myöskin, mä näen sen niin. oikeastaan joka päivä silloin, kun siellä töissä olen sitten. Niin täytyy sanoa, että on hyvin positiivisesti, no en voi sanoa yllättynyt, mutta pidän siitä, miten taitavia nykynuoret on keskustelemaan. Ja onhan siis yksi ongelma on tietysti tämä, että tavallaan, että me keskitytään hirveästi siihen. Ja se on myös median vika, että media tuo esille näitä. Ja mä tiedä, onko se vika, vai totta kai me tuodaan myöskin esille epäkohtia ja konflikteja, mutta että kyllähän media ruokkii myöskin sitä tavallaan kuvaa siitä, että keskustelukulttuuri olisi niin kauhean ongelmallinen. Että nyt esimerkiksi Suomi 24, joka on Suomen suurin keskustelualusta, niin sehän avattiin tutkijoille ja ne sai käyttöön kaikki keskustelut siellä. Vuodesta 2006 ja kertoivat vain, että mistä media ja toimittajat oli kiinnostuneita, niin lähinnä pelkästään vihapuheesta. Vaikka siellä on, se on valtava aitta, niin, jossa eli on. Haetaanko sieltä niinku väkisillä etitään niinku niitä ongelmia vaan, että sitten sivutetaan, että meillä on iso tavalla osa sitä hyvää. Puhutaan siellä siitä ehkä suhteettoman paljon ja mä oon myös itse puhun siitä paljon, että mä kirjoitan kolumneja tästä aiheesta ja myöskin niin kuin näen itsessäni sitä, että kyllä mä aika paljon puhun keskustelukulttuurin rikkinäisyydestä ja siitä, että kuinka polarisoitunutta se on ja kuinka paljon siinä on ongelmia, mutta että siksi halusin nyt tässä vaan tuoda, että on siinä myös hyviä puhlia. Joo, ehkä se vastakkainasettelu on jotenkin asetelmana sitten sellainen, että se on aika kiinnostava, jos on kaksi täysin vastakkaista näkemystä, niin totta kai sellaista halutaan seurata ja kiistellään ja väitellään ja syytellään ja puolustellaan. Mutta sitten esimerkiksi koulumaailmasta voin opettajana sanoa semmoisen äärimmäisen toimivan hyvän jutun, mitä voisi kokeilla varmaan sitten joskus vaikka ihan muissakin ympyröissä kuin pelkästään koulussa. Että kun meillä on joku keskustelun aihe, niin useimmiten mä aloitan sillä, että kysyn siihen aihepiiriin liittyen asioita ja kysyn, että kuka on samaa mieltä kanssani. Ja siinä alkuun tulee siis sellainen, että nyt me puhutaan kaikki tästä samasta asiasta, ei ole puolesta tai vastaan, jokainen saa sanoa oman näkemyksensä, mutta alkuun tulee hyvin usein niin, että moni viittaa ja sitten kun katsoo vähän ympärille, huomaa, että me ollaankin näistä ja näistä asioista samaa mieltä, joka on tavallaan todella hyvä lähtökohta sille keskustelulle. Eli ei sellainen lähtökohtainen vastakkainasettelu, vaan pikemminkin niin, että me ollaan joistain asioista samaa mieltä, joistain asioista eri mieltä ja se on ihan ok. Ja sitten sä voisit tehdä sen, että jos joku on vahvasti jotain mieltä, niin panet hänet argumentoimaan sitä vastakkaista mielipidettä, mitä mä esimerkiksi pyrin tekemään. Mä teen aika paljon keskusteluissa sitä, että jos mä huomaan, että mun keskustelukumppani on vahvasti jotain mieltä, ja mä voin olla samaa mieltä hänen kanssaan, mutta sitten mä niinku rupean vaan niinku paholaisen asianajajaksi haastaa sitä hänen mielipidettään, vaikka mä olisin itse niinku toista mieltä kuin mitä mä argumentoin. Joo, toi on totta, ja mä olen itse asiassa kokeillut ja se on aika hyvä lähtökohta myöskin. Joo, koska silloin on kysynyt, että kuka on tätä mieltä, josta kädet nousee, ja sitten laitankin hänet tavallaan vaikkapa paneelikeskustelussa sitten tavallaan olemaan ihan jotain toista mieltä. Se on kasvattava ja ehkä auttaa myös asettumaan sitä jollakin tavalla toisen saappaisiin, näkemään, miten hän kokee tämän asian. Ja kyseenalaistamaan niitä omia ajatusmallejaan ja omia näkökulmia. Kyllä. Joo, sehän olisi just tärkeää, että saadaan ne niin kuin syyt ja ehkä jopa arvot sieltä taustalta. Ainakin itse toivoisin, että niitä tulisi enemmän esiin, että minkä takia ollaan jotain mieltä. Että tuntuu, että tämmöisessä julkisessa puheessa aika paljon niin kuin asiat henkilöityy ja niin kuin puhutaan niin kuin ihmisen niin kuin ulkoisista olemuksista. Tämmöisiin menee helposti keskustelua. Että enemmän itse ainakin kaipaisi sitä, että just niitä niinku juurisyitä sieltä taustalta, että jos saat vahvasti jotain mieltä, niin annettaisiin se aika ja paikka myös sit kertoa niitä tavallaan niinku oikeasti niitä perusteluja, että miksi. Ja sitten voitaisiin ehkä löytää, niinku, että hei oikeasti me oltiinkin aika samaa mieltä, mutta se vaan esitettiin asia eri tavalla tai jotenkin. Hyvin monessa asiassa varmaan löytyy näitä asioita, joista loppujen lopuksi ollaan sitten samaa mieltä, että ne on itse asiassa ehkä aika pieniä yksityiskohtia, joista kenties ollaan sitten eri mieltä. Mutta ne kärjistyy kyllä helposti. Mutta tämä just tämä henkilöityminen ja tietysti niin kuin tietynlaisten stigmojen ja leimojen lyöminen ihmisiin, niin tämähän on yksi varmaan niin kuin suurimpia ongelmia tässä. Että jos puhutaan nyt tästä taas näistä ongelmista nykyisessä esimerkiksi somekeskustelussa, niin että ei puhuta niistä asioista eikä argumenteista, vaan lähdetään niin kuin, tai niin kuin tyypillisen ajatusvirhe on tämä ad hominem argumentti, että sä oot tällainen. Ja ei tavallaan niin kuin kuunnella, että mitä se ihminen sanoo, vaan kuunnellaan, että kuka sanoo ja sen mukaan niin sitten päätetään, että onko tämä oikein vai väärin. Että kyllä se vastakkaisen poliittisen kannan esittäjäkin voi joskus sanoa jotain järkevää. Että unohdettaisiin se
argumentin esittäjä ja keskityttäisiin pelkästään siihen argumenttiin. Joo, tota kaipas kyllä. Ongelma. Mä kaipaisin sellaista tosi TV-ohjelmaa, jossa olisi vaikka jossain seinän takana ihmisiä ja sitten he saisivat pitää jonkun puheenvuoron ja sitten lopulta vasta näytettäisiinkin yleisölle, että kuka siellä olikaan puhumassa. Vähän voi ääntä muuttaa tosiaan, ettei tunnista välttämättä suoraan äänestä. Ja sitten siellä voisi yleisö vaikka äänestää, että oletko samaa mieltä vai ei. Ja sitten kuvataan järkyttyneitä ilmeitä, kun sieltä paljastuu, että kuka siellä on ollut puhumassa. Sulla on heti konsepti valmiina. No. Tai ei tarvitse edes olla se ihminen, hän olisi voinut kirjoittaa sen argumentinsa. Itse asiassa on vielä parempi muuten. Ne, joo. Niin. Joo. No. Loistavaa. Joo, hei, miten sitten toi vihapuhe, teilläkin tuli vähän esiin ja sit meillä on tosiaan sivustolla niitä kirjoituksia, 3 kappaleet aiheesta, niin siinäkin tuli esille tämä vihapuhe, niin onko meillä Suomessa vihapuhetta olemassa? Miten sä määrittelet, mikä on vihapuhetta? Niin, no toi onkin hyvä kysymys, että ehkä se on semmoista niinku henkilöön kohdistuvaa, ja voisiko sanoa jotenkin toisteista niinku syyllistämistä, että se ei ole kertaluontoista vaan niinku... Jatkuvaa. Niin, jotenkin tolleen mä ehkä sitä lähtisin määrittämään. Mm. Sehän on just tämä määrittelykysymys, että vihainen puhe ei tietenkään ole vihapuhetta välttämättä, että ihmiset saa olla vihaisia ja kaikessa vuorovaikutuksessa on usein ne tunteet mukana, mutta että sitten, että mikä on vihapuhe, että kun sille ei ole mitään juridista määritelmää, mutta niin. Että toki niin kuin kunnianloukkaukset, tämän tyyppiset ihmiseen suuntautuvat uhkailut, niin kyllä ne nyt on ainakin vihapuhetta. Joo, ehkä sellaisia selkeitä tapauksia tosiaan on jotkut uhkailut ihan selkeät, mitä voidaan pitää vihapuheena, mutta niin. Ehkä sitä määrittelyä kaivataan siihen. Vihapuhe-termiä ehkä käytetään vähän liiankin laveasti sitten sellaisissa niin. Asioissa, että joku ihminen on vihainen ja kurkkaa sitten omaa tuohtumustaan ja närkästystään sitten ehkä muihin. Mäkin olen saanut vaikka niin. Kolumneistani palautetta, joissa ihmiset ovat olleet hyvin tuohtuneita, mutta en ole kokenut sitä vihapuheena. Minua ei ole uhattu varsinaisesti. Eikö se ole koskaan uhattu? No on mulle... Toukkukolumnin jälkeen, no, eikö tullut uhkauksia? No, no ei semmoisia ihan siis suoranaisia uhkauksia. Okay, ei sellaisia, että tulen kotiisi ja tapaan sinut tai raiskaan sinut. Ei tullut tällaisia, että en tiedä itse asiassa miksi. Aika vähän niitä itse asiassa tulee siis tappoa. Kyllä mulle taisi tulla pari viikkoa sitten viimeksi, mutta että laitoin sen eteenpäin, mutta että ei se ollut semmoinen, että suoranlainen äänen uhkaus, mutta että entä jos tulisin haulikon kanssa tyyppinen. No joo, mutta siellä se siis, on ihan selkeitä kyllä. Ja ne nyt vaan niin on aika helppoja käsitellä, että Ylellä on turva, jonne mä laitan ne, ja ne ilmoittaa poliisille. Ja, no. Että ne on aika simppeleitä, mutta että sitten tietysti semmoiset, ne ei niin minua varsinaisesti häiritse, mutta että se mikä häiritse on niin pitkään jatkunut kampanjointi. Että tavallaan, että kun tulee jatkuvaa ja kumuloituvaa, ja se on usein niin kuin se häiritsevä on sellaista, että se on niin kuin lain rajoilla, että se ei pysty puuttumaan mitenkään. Sitä on vaikea ehkä huomata. Siihen on vaikea puuttua, koska se ei ole ihan niin kuin, se ei ole semmoinen poliisiasia, mutta että se jatkuu ja se kumuloituu ja se osallistaa muita. Esimerkiksi Jessica Aro ja Rebekka Härkönen hän on joutuneet, kollegani Jessica ja Turun Sanomien toimittaja Rebekka Härkönen on joutunut tämmöisen niin kuin jatkuvan kampanjoinnin kohteeksi, ja se on tosi häiritsevää, ja se on ihan karseeta. Joo, Jessicahan nyt tällä hetkellä prosesseissa näitä vastaan. Ja sitten ehkä se, mistä itse on ehkä enemmänkin kuullut esimerkkiin tämmöisiä niinku kansanryhmää vastaan vihapuhetta, siitähän ehkä puhutaan myös enemmän, että niinku, oli se sitten niinku uskonnollinen tai etninen ryhmä tai näin, niin siitä ainakin nousee tuo, kun sosiaalisessa mediassa pyörii ja muuta, että hei, nyt on taas niinku vihapuhetta tämmöinen. Mutta puhutaan ehkä niinku tämmöisestä niinku kansanryhmien välistä ehkä enemmän on vielä kuin sitten henkilöihin, vai? Joo, ja sitähän on esimerkiksi, se on selkeästi kriminalisoitu. Esimerkiksi jos vaikkapa moderaattorit, esimerkiksi katsotaan Suomi24, niin ne joutuu poistaa tämän tyyppisen. Että jos kutsutaan jotain tiettyä kansanryhmää vaikka rasistisilla, vaikka loisiksi, niin tämä on jo vihapuhetta ja tästä saa tuomion, jos se menee eteenpäin. Ja moderaattorit on myös velvoitettuja poistaa tämän tyyppiset heti, kyllä. Kun niille ilmoitetaan. No. Mutta ja vihapuheeseen pitääkin puuttua heti ja hyvin topakasti ja myöskin sitten ehkä sitä rangaistuskäytäntöäkin sitten. Ja miten sitten määritellään todella, että mikä on? Minusta tuntuu, että ihmiset kyllä tietää, milloin he ylittävät rajan. Mä uskon, että ihminen kyllä tietää, mikä ei ole sopivaa ja mikä on sopivaa. Ja toihan on tietysti, niin kuin poliisihan sen viime kädessä määrittää, että mikä on sitten rangaistava ja näin, mutta
oletteko te huomannut semmoista, että meillä olisi joku muu taho, joka yrittäisi niin kuin tässä yhteiskunnassa ottaa tavallaan semmoista niin kuin määräävää asemaa tässä, että mistä saa puhua ja mistä ei. Että onko meiltä vai onko se ihan tuulesta temmattu, että siellä on niin kuin oikeasti täysi sananvapaus vai välillä siitäkin kuulee niin kuin tavallaan argumentteja, että hei, että meillä on niin kuin tietyt ryhmät, vaikka jotkut kaupunkilaiset korkeakoulutetut niin kuin yrittää päättää, että mitä somessa saa puhua vaikka. Tuo on mielenkiintoinen kysymys. Onko joku taho tai ryhmittymä, joka yrittää päättää, mitä saa puhua? Se ei välttämättä ole mikään tämmöinen ihan selkeä, konkreettinen, että nyt nämä tyypit on ne, jotka niin päättää, mitä sanotaan. Mutta mulla on sellaisia kokemuksia omasta elämästä esimerkkejä, että on ollut joitain kolumneja, joita olen kirjoittanut, ja sitten olen saanut palautetta aika korkealtakin taholta, jossa on sanottu, että olen täsmälleen samaa mieltä, mutta en asemani vuoksi voi julkisesti sanoa sitä. Eli tavallaan heidän puhettaan minun mielestä jollain tapaa sitten joku instanssi tai heidän omassa päässäänkö se sitten on, mutta jokin rajoittaa sanomasta. Mitä ne on ollut esimerkiksi? Jotain konkreettisia, minkälaisia asioita? Mä tunnistan tuon ilmiön täysin kyllä. Joo. No esimerkiksi yksi kolumni, mikä käsitteli tällaista, että kirkossa luettiin turvapaikan hakemuksia ääneen. Tai sitten kirjoitus, joka käsitteli isänmaallisuutta. Näistä tuli silleen. Ja mun mielestä ne kyllä löytyy, ne on Kalevan kolumneja, ne kyllä ne löytyy vieläkin, ne voi kyllä käydä lukemassa, kannattaa käydä lukemassa hyviä juttuja. Niin voi itse katsoa, että onko niissä mitään sellaista, mitä pitäisi jättää sanomatta tai mitä ei uskaltaisi sanoa. Mm. Mutta se oli mulle aika hämmentävä kokemus kuulla semmoista, että olen samaa mieltä, mutta en voi sanoa sitä ääneen. Mm. Entä sulla on kanssa näitä kokemuksia? On totta kai, ja siis useinkin, jos tulee tämmöinen, mä kirjoitan aika polarisoivista aiheista, niin usein tulee, jos tulee vaikka niinku Twitterissä tulee tämmöinen tyrmistys, niin sitten mä saan ihan hirveästi privana positiivista, tai meidän niinku Ylen dashboardin kautta, jossa tulee ne palautteet, mikä tulee, niin se on niinku 90% positiivista, ja Twitterissä saattaa olla 90% negatiivista, että ihmiset ei uskalla sitä omilla, että on tiettyjä aiheita, mä en tiedä, onko mitään ryhmää, joka pyrkisi rajoittaa, mutta että on tiettyjä aiheita, joista, mikä mun mielestä on niinku yksi isoista ongelmista tässä keskustelukulttuurissa ja mihin mä itse pyrin omilla kolumneillani, että on niin kuin tiettyjä aiheita, joita ei saa sanoa ehkä, tai kaikkea saa sanoa, ei. Mutta että sitten jos sä sanot, niin sitten se palaute siellä sosiaalisessa mediassa esimerkiksi on niin valtava ja niin aggressiivinen, ja se tulee, milloin se tulee oikealta, milloin se tulee vasemmalta, riippuu tietysti, että mistä puhutaan, niin aika moni hiljenee, ja tähän on tosi iso ongelma, ei pelkästään toimittajien keskuudessa, mutta myös tutkijoiden keskuudessa, että on tiettyjä aiheita, joista ei sitten välttämättä edes haluta puhua. Tuleeko mieleen konkreettista esimerkkiä? No maahanmuutto. Niin. Uskonto on toinen asia. Uskonto, ruoka. Ihan mikä, siis jopa ruoasta. No kyllä, kyllä. Et siis nämä aiheet, jotka onko siinä niinku semmoinen leimautumisen pelko, että kun sanot näin, niin sitten oletetaan, että mä kuulun ihmisryhmään X. Mä luulen, että siinä ei ole välttämättä niinkään kyse leimautumisen pelosta, vaan ehkä halusta välttää jonkinlainen paskamyrsky tai sitten sellainen omaan henkilöön käyvä kommentointi. Että on näitä vaikeita aiheita, joista on vähän ehkä hankala puhua julkisesti. Olipa sitten vastaan tai puolestaan, mutta se, että ilmaisin jotenkin vahvasti, että nyt olen tämän asian puolesta tai tätä vastaan, niin sehän automaattisesti, jos se saa tarpeeksi julkisuutta se sun lausumaan, niin sehän herättää niin taas vastareaktio. Kaikki ei jaksa eikä halua sitä käydä keskustelua, vaikka he ovat selkeästi jotain tiettyä mieltä, mutta he ei ehkä jaksa käydä sitä keskustelua siitä ja perustella tuhanteen kertaan sen oman näkemyksensä. Oletko sinä itse kokenut sitä, että sä olisi jotenkin tavallaan vaikuttanut siihen sun sananvapauteen tai aiheisiin, mitä sä valitset, että sä et vaan niin kuin aina jaksa? On, kyllä. Kyllä se vaikuttaa. Mm. Mä tiedän etukäteen, jos mä kirjoitan jutun, että aiheuttaako se närkästystä tai herättääkö se sellaista, että puolesta vastaan asettelu. Sen melkein tietää jo etukäteen. Ja kyllä se jossain määrin, mä oon nyt itse asiassa vähän vähemmän kirjoittanut. Viimeisimmät kolumnit on kaikki ollut hyvin kepeitä ja humoristisia, että on ollut aika raskastakin sitten oikeesti kirjoittaa niistä yhteiskunnallisista aiheista. Jyri Paritskoi, älä tee tuota. Joo, sinä. Joo, no en, mutta älä taivu sen alla. Niin, mutta siihen väsyy vähän. Kyllä mä ymmärrän sen. Mutta ei saa väsyä. No ei. Minä teen parhaani. Täytyy jaksaa. Niin. Kyllä ymmärrän täysin, mutta siis et ole todellakaan ainut, koska mä tiedän ihan hirveästi ihmisiä, jotka toimittajia, kolumnisteja, jotka vaan välttää aiheita. Ja se on musta niinku ihan ykkösongelma tällä hetkellä meidän keskustelukulttuurissa, että ei vaan ihmiset ei jaksa. Ja sitten jos ei puhuta kuitenkaan jostakin aiheesta, vaikka joku maahanmuutto, että jos siitä ei sitten puhuta, niin sittenhän niinku
se, siitä ei, niin kun me kohdataan kuitenkin joka päivä niitä asioita, mitä maahanmuuttokin niin kun aiheuttaa meissä, niin sitten se aiheuttaa niin kun varmaan konflikteja ihan niin kun tavallisten ihmisten arjessa voi aiheuttaa, jos meillä ikinä niin kun puhuttu, että miksi vaikka meille tulee maahanmuuttajia ja näin. Et kyllä varmaan se keskustelu toisi myös ihmisille semmoista, niin kun sä ymmärrät, että miksi jotain yhteiskunnallisia ilmiöitä tapahtuu, niin se toisi myös niin kun omaa käytökseen semmoista niin kun turvaa ja semmoista, että sä tiedät, mistä on kyse. Mm. Tai ruokakin, niin jos vaikka terveysnäkökulmat, niin onhan siitä hyvä niin kun puhua, että vaikka mikä ruoka on terveellistä ja mikä niin kun on hyväksi, että vaikka se voi olla henkilökohtainen asia, niin Tai sudet voi olla tämmöinen asia. Sudet herättää kauheasti tuota. Meillä Ylellä itse asiassa tutkittiin jossain vaiheessa, mitkä oli tämmöiset niin kaikkein polarisoivimmat arvokysymykset. Ja sudet taisi olla yksi. Ja hitsikö mä en nyt muista, mitä ne kaikki oli, mutta että toki niin kuin, feminismi, naismieskysymykset on yksi, jota mä esimerkiksi käsittelen aika paljon. Vähän toiselta kulmalta kuin ehkä normaalisti mediassa on nähty. Joo. Ja toki niin kuin tiedän aina, että ennen kuin niitä aiheita käsittelee, niin tulee ihan kauhea paska myrskyn. Mutta että mä oon taas, niin kuin mä ajattelen sitä sillä tavalla, että mun tehtävä myöskin toimittajana ja yksi niin kuin se, että miten mä itse näen journalismin, niin mä toivoisin, että miten me saataisiin keskustelukulttuuria parannettua, olisi just se, että meillä olisi niin kuin enemmän sitä semmoista julkista tilaa, mahdollisuus puhua, niin julkisesti ilman, että tavallaan lähdettäisiin heti semmoiseen niin kauheeseen syyttelyyn ja muiden leimaamiseen. Ja koen, että yksi niin isoista ongelmista esimerkiksi suomalaisessa mediassa on se, että tämä on tämä sopuli-ilmiö. Että on niin tietty semmoinen, no joku puhuu mielipidetunnelista, että siitä saa. Ja sitten mä niin omilla kolumneilla niin esimerkiksi yritän katsoa aina vähän niin sen mielipidetunnelin niin ulkopuolelle. Just sen takia, että haluaisin laajentaa sitä julkista keskustelutilaa, kyllä, että pystyisi sanomaan asioita ja se olisi vähän laveempi. Mä oon 7 vuotta asunut Britanniassa, jossa taas on se keskustelukulttuuri on hyvin toisen tyyppinen, että siellä taas debatoidaan ihan toisella tavalla, että suomalainen keskustelukulttuuri on jotenkin tavallaan, se on niin pitkään ollut niin konsensushakuista, kun meillä on kuitenkin monipuoluejärjestelmä. Siellä on taas 2-puoluejärjestelmä. Siellä on ehkä niin kuin totuttu siihen, että ihmiset voi olla eri mieltä keskenään, ja se ei ole kauhean vaarallista, ja se ei ole uhka myöskään. Mutta että jos tuommoinen mielipidetunneli on, niin jokuhan senkin tavallaan on niin kuin muovannut, että se on tullut semmoiseksi. Ja jos tavallaan kukaan ei poikkeisi ikinä siitä, niin sitä meidän yhteiskunta vaan menisi sen niin kuin tunnelin osoittamaan suuntaa, mikä ei niin kuin välttämättä ole se oikea suunta. Kyllä. Kyllähän just toi niin kuin kritiikki sen ulkopuolella on ihan äärettömän tärkeää, että me saadaan niin kuin erilaisia ääniä kuuluvia, niin kuin, ettei niin kuin, ihmiset luulee, että tämä nyt on se ainoa tunneli, mitä pystyy mennä, kun on muitakin. Ehkä sellainen ikävä ilmiö suomalaisessa yhteiskunnallisessa keskustelussa on se, että keskustelussa ei niinkään pyritä sitä aihetta perkaamaan ja käymään läpi, vaan pyritään voittamaan se taistelu. Ja toinen on vihollinen ja aina parempi, jos pystyy tekemään naurunalaiseksi ja nolaamaan sitten sen toisen keskustelukumppanin. Se on jotenkin inhottavaa. Miksei vaan voi puhua? Miksi pitää asemoitua niin, että no niin, että nyt minä vastustan sinua? Ja ylipäänsä se keskusteluhan on monesti sitä, että minä vastustan sinua. Eikä välttämättä sitten kerrotakaan, mitä mieltä itse on, vaan se toisen mielipide vaan teilataan. Et eihän se ole oikeasti mitään keskustelua. Ja mitä pidempään jatkaa sitä tavallaan väittelyä, niin sitä syvemmälle ne osapuolet omiin poteroihinsa kaivautuvat. Ja sitä tätäkin on tutkittu, että tavallaan ihminen, joka ei välttämättä olisi kauheasti mitään mieltä, mutta kun hän lähtee tämmöiseen väittelyyn, niin tämä mielipide sementoituu ja sementoituu entisestään. Ja sitten jossain vaiheessa väittelyn lopussa hän onkin niin hyvin vahvasti tätä mieltä, mikä ei niin väittelyn alkupuolella ollutkaan niin kauhean vahva se mielipide. Ja nuo väittelytkin, niin monesti sit se on sitä aika pienestä asiasta, että kun yhteiskunnallisetkin asiat on tosi monitulkintaisia ja niissä on niinku 10 eri puolta, että ei ole vaan se 2, mutta sitten kun sä lähdet väittelemään, niin sitten sä harhaudut vähän myös siltä niin kuin polulta ja loppupeleissä ei oteta huomioon monia asioita, mitkä vaikuttaa niin kuin tämmöisiin monimutkaisiin ilmiöihin. Ja ehkä yksi sellainen hankala asia, että me tulkitaan asioita niin eri tavalla, vaikka me kuinka selvästi yritettäisiin sanoa joku asia, niin siihen jää aina vähän tulkinnanvaraa. Ja silloin, kun sitä tulkinnanvaraa on, niin se myös tulkitaan ihan varmasti eri tavalla. Me koetaan asioita eri tavalla ja nähdään asioita eri tavalla ja ne sisältää erilaisia merkityksiä meille. Se ei ole kaikille tietenkään samoja. Mä voisin kertoa hyvän esimerkin tällaisesta toiminnasta, mikä sattui mun omalle kohdalle ihan tässä pari päivää sitten. Mä olin puutarhatöissä ja kävin hakemassa sitten
bensaa ruohonleikkuriin ja se kaatui takakontissa. Mä pysähdyin sellaiselle parkkipaikalle, siellä oli ihmisiä ja pysähdyin. Pysäytin auton, avasin takakontin, laitoin bensakanisterin pystyyn, jatkoin matkaa. Ja he katsoivat vähän mun perään sitten silleen kummasti, mutta mä en siihen, silleen, sen kummemmin sitä miettinyt. Mutta sitten mä huomasin, että mun sivuikkunassa oli rasvatahroja. Ja sitten mä niin kuin totta kai katsoin, että no pakko putsata nyt kuitenkin tuosta. Ja ainut semmoinen puhdas sormi, jossa tulee mun keskisormi. Ja sitten mä sitten sivuikkuna hinkkasin silleen tällä näin puhtaaksi siitä. Ja totta kai ne siellä sitten parkkipaikalla ihmiset katsoivat, että nyt toi näyttää mulle keskisormi. Vaikka ei se ollut niin, se ei ollut niin. Mä tajusin sen vasta jälkeenpäin. Mutta me tehdään asioita, joita sitten saatetaan tulkita eri tavalla. Ja usein se tulkinta tapahtuu sitten taas tämän niin kuin pahantahtoisen tulkinnan kautta, että tulkitaan asiat pahantahtoisimmalla mahdollisella tavalla. Että kyllä. Ja yleensä sitten aina kaikki muut tietää aina paremmin kuin sinä itse, että mitä sinä olet sanonut. Joo. Tai mitä mieltä sinä olet. Nyt jos siellä parkkipaikalla olet katsottu, niin minä en ole mikään ilkeä paskea, niin minä poistin rasvatahroja ikkunasta. Entä sitten puhuuko meillä niinku päättäjät kautta vaikuttaa, että niinku samaa kieltä sitten kuin kuuntelijat? Pystyykö meillä niinku media ja poliitikot muut kertomaan niinku tavallaan uskottavalla kielellä ja semmoisella niinku yksinkertaisella kielellä? Musta tuntuu, että ei. Ja itse asiassa niin, mä luulen, että sellaiset tavalla jossain määrin parhaat yhteiskunnalliset keskustelijat, ne kyllä hallitsee sen asian, mutta ne pystyy myös kertomaan sen sellaisella ymmärrettävällä, aika helposti lähestyvällä kielellä. Mua itseni häiritsee vähän sellainen, että vaikka aivan upea asia ja hienosti ilmaistu, niin kaikki ei sitä ymmärrä, koska se menee vähän sitten sen kielen kanssa yli. Ja itse mä pyrin sitten ilmaisemaan vaikka kolumneissa, niin mä käytän aika vähän mitään hienoja sivistyssanoja. Mä pyrin ilmaisemaan sen mahdollisimman yksinkertaisesti sen asian, niin että mahdollisimman moni pääsee siihen myös kiinni. Ongelmahan on siinä, että päättäjät, poliitikot puhuu usein toisilleen ja asiantuntijat puhuu toisilleen. Kyllä. Ne puhuu kollegoilleen, jotka lukee niitä juttuja. Mutta että sitten ei puhuta tavallisille ihmisille, jotka ei välttämättä ole asiantuntijoita näissä asioissa. Et siinä mielessä tavallaan populisteista puhutaan usein hyvinkin kriittisesti, mutta että heillä on se hyvä puoli ehkä tässä keskustelussa, että he sitten puhuu sille kansalle. Niin. Mun mielestä niin kaikkien poliitikkojen pitäisi niin hiffata tämä. Ja musta tuntuu, että on mennyt vähän siihen suuntaan kyllä, ja sosiaalinen media on tuonut myös sen, että se on sitten taas toisaalta tuonut sen, että ollaan kauhean niin refleksinomaisesti reagoidaan kaikkeen ennen kuin tunnetaan ja vaaditaan hirveästi tunteita, mutta että ehkä se on menossa vähän siihen suuntaan. Muistelin, että 10 vuotta sitten tämä oli vielä niin enemmän poliitikoilla, mutta että nyt ne alkaa ehkä niin hiffata sen, että, ja pitäisikö mennä vähän, niin vähemmän ylätasolla ja enemmän sitten sille kuulijalle. Niin, tai sitten toisaalta päästään tästä myös siihen, että pitääkö kaikkien välttämättä osallistua yhteiskunnalliseen keskusteluun. Että mä ainakin tiedän ihmisiä, joilla kyllä on mielipiteitä, mutta ei heillä ole minkäänlaista halua osallistua mihinkään julkiseen debattiin. Heille riittää, että he tietävät itse, mitä mieltä ovat. Pitäisikö kaikkien jotenkin osallistua? Eikä kaikki edes seuraa, eikä kaikilla ole mielipiteitä, eikä tarvikaan seurata. Että jos haluaa keskittyä johonkin muuhun asiaan kuin politiikkaan tai niin, talouteen tai yhteiskuntaan, niin sekin on täysin validi. Niin meillähän on edustuksellinen demokratia. Kyllä. Just sen takia, että ei tarvitse jokaisen tietää joka asiasta. Ja siellä on päättäjät, jotka ollaan sinne valittu, jotka niin perehtyvät sitten ihan työkseen näihin asioihin ja tekevät sitten ehkä toivottavasti valistuneempia päätöksiä niin informaation pohjalta, johon he ovat. Mites sitten, onko meillä joku taho, jonka ääntä pitäisi enemmän kuulua tässä suomalaisessa niin kuin keskustelussa? Esimerkiksi tiedemaailmasta tai liikemaailmasta, politiikasta? Ehdottomasti, mutta sekin pitäisi se viesti sieltä saada silleen ymmärrettävän muoto, että mahdollisimman moni sen pystyy sitten myöskin ottamaan sen viestin vastaan. Hirveän iso ongelma mun mielestä niin mediassa on tällä hetkellä se, että me käytetään ihan älyttömästi samoja asiantuntijoita. Että se on siis ihan naurettavaa jopa. Että kun tiedetään, että siellä on se yksi politiikan tutkija, joka on hirveän hyvä televisiossa ja supliikki, niin nykyään silleen, että jossain vaiheessa niin kuin mä tiesin, että aina kun sanotaan, että politiikan tutkija, niin mä tiedän, kuka siellä on. Että se on se yksi tyyppi tai minkä tahansa alan, että ei tämä ole pelkästään politiikassa, mutta että me käytetään sitä niin kuin tiettyä hyvin suppeata poolia haastateltavia, varsinkin televisiossa. Ja se johtuu tietysti myös esimerkiksi television luonteesta, että kaikki nyt ei vaan sovi samalla lailla suoraan lähetykseen. Että pitää pystyä niin kuin järkevällä tavalla argumentoimaan ja puhumaan sille, että kaikki ymmärtää. Ja tietysti niin kuin jo pelkästään ihmisen rytmi. Mä oon ollut printissä töissä myöskin 10 vuotta, niin silloin kun olin printtitoimittajana, niin se oli paljon tietysti myöskin niin laveempi se pooli ihmisiä, joita pystyi käyttämään, koska ei tarvinnut miettiä, että kuka toimii televisiossa.
Mutta että kyllä se on myöskin ihan toimittajien oma laiskuutta, että me ei jaksata kaivaa niitä uusia asiantuntijoita. Nyt se vakiokaveri aina sitten pyydetään kyllä, sinne. Kyllä, se tulee ekana mieleen ja sitten me soitetaan sille ja siltä sitten yleensä saa se haastattelun. Ja se kieltämättä heikentää median luotettavuutta, kun käytetään pelkästään niitä samoja asiantuntijoita. Ja siitä väistämättä tulee, vaikkei voisi suoraan sanoa, että nyt tämä jotenkin vääristelee tai muuta. Mutta kun annetaan sellainen selkeä viesti, että me käytetään nyt koko ajan tätä, niin totta kai siinä tulee sitten salaliittoteoria, että toinen on jotenkin puolueellinen. Ja ne on sitten sen yhden ihmiset näkemykset, jotka niin, siellä leviää massamediaa ja kaikille, että niin olisi kiva, että olisi varioitu myöskin asiantuntijoissa. Nimenomaan just noin. Koska sitten voi olla niin, että sitten seuraavana päivänä saakin lehdestä lukee, että onkin saman alan asiantuntijat, jotka ovat ihan toista mieltä sitten. Ja miksei heitä sitä ole pyydetty, niin ihan ehkä oikeutettuisikin kysytään, että miksi käytetään aina samoja. Mm. Niin monestihan, no just niin kuin tiedekentällä on hyvinkin niin kuin erilaisia näkemyksiä voi olla just saman alan ihmisillä. Ja sitä niin kuin just sanoitte, niin ehkä liian vähän tulee sitten ilmi niin kuin sitäkin puolta. Et monesti meillä vähän tulee myös semmoinen, että no tiede sanoo näin, mutta eihän tiede sitten sano oikeasti mitään niin kuin yksiselitteistä hyvinkään harvoin. Että sielläkin just jos hakisi enemmän niitä näkökantoja ja laajemmin. Mutta ehkä sitten ne konkreettiset toimet, että pitäisikö meidän sitten, niin pitäisikö toimittajan jalkautua yliopistoille vai mikä se sitten olisi se oikea. Että eihän ne niin kuin itsestään sitten tule sinne. Telkkari ääreet. Totta. Oletteko muuten havainneet sellaista ilmiötä, että jos on joku käsiteltävä aihe ja sitten onkin vähän eri alojen asiantuntijat, joiden se ydinosaaminen jollakin tapaa sivuaa sitä, niin he sitten saattaa ruveta kyseenalaistamaan sen toisen ammattitaitojen osaamista. Mä oon joitain tällaisia esimerkkejä nähnyt. Siis esimerkiksi, että lääkäri ja juristi puhuu jostain. No esimerkiksi tavallaan, että molemmilla heillä on jollakin tapaa relevanttia tietoa siitä aiheesta, mutta sitten toisen mielessä se toinen ei ole niin oikeassa kuin se toinen. Niin, varmasti siis on, että molemmat nojaa siihen omaan opittuun tietoonsa, että niinku mikä he on niinku tavallaan lukenut, että se on, ja siitä kulmasta, mutta totakin ehkä tieteiden välistäkin keskustelua enemmän voisi olla niinku meillä myös niinku semmoista, mitä kansa pystyisi seurata, että niinku eri näkökulmista kuitenkin katsotaan, mutta sama maailma kyseessä, niin miksei sitten enemmän ottaisi tieteiden välistäkin tämmöistä keskustelua ihan niin kuin siis kaikkien kuultavaksi. Ja nyt on muuten tulossa siis tämmöisiä ihan palveluita. Onkohan se, eikö se ole Kuka-haku on Suomessa, Englannissa, tai että on myös tämmöinen Etsi-ekspertti, joka on siis ihan toimittajille suunnattuja palveluita, jossa pyritään, että jos mä vaikka on tekemässä juttua jostain Brexitistä, niin mä katson sieltä, että kuka suomalainen asiantuntija nyt tähän voisi tulla, ja siellä on siis uusia nimiä, että nämä on hirveän hyödyllisiä, ja nämä toivottavasti tämän tyyppiset sovellukset sitten myöskin voisi laajentaa sitä asiantuntijakirjoja, joita me käytetään. Ja tämä Kuka-haku esimerkiksi kysyy myöskin näiltä asiantuntijoilta sellaisia mahdollisia aiheita, että mistä media ei puhu juuri nyt. Ja he saa itse sitten esittää. Ja sitten meille tulee kirje siellä pystytään katsoa, että mitä ne esittää ja tartutaan, jos tartutaan. Mutta että tämmöiset on niin hienoja sovelluksia. Joo, no ihan tosi hyviä, niin kuin, että saadaan oikeasti tekniikka hyötykäyttöön ja niin kuin tollain, niin kuin lisättyä sillä niin kuin tämmöistä yhteiskunnan moniäänisyyttä, niin tuommoisia niin ilman muuta kannatetaan. No sitten voisi semmoista aihetta miettiä, että miten tämmöinen niin asiantuntijuus versus sitten just, että pitää kuunnella kaikkia. Eli puhutaan näitä niin kaiken maailman dosentit tämmöisille, että letkautuksia kuuluu, niin pitääkö meidän niin sit nojautua aina tiettyihin asiantuntijoihin vai sitten julkisessa keskustelussa pitääkö meidän asettaa tasavertaiseen asemaan tavallaan kaikki keskustelijat? Vai onko meillä joku niinku hierarkia, että okei, nyt kun se on tekniikan tohtori, niin me sen sana niinku painaa tässä jutussa enemmän? Mun mielestä kaikilla pitää kuitenkin olla ääni, mutta se kaikkien ääni ei ehkä ole painoarvoltaan ihan samalla. Niin. Että jos mä nyt sanoisin, että mä porannuin masennuksesta tämän yksisarvishoidon ansiosta, niin se ei mun mielestä välttämättä ole ehkä ihan yhtä painavaa tietoa kuin sitten... Yllättäen! mä toteaisin, että... lääkäri leikkasi selkäni ja paransi sitten tämmöisen välilevyn pullistumaan. Mikä sinulla on yksisarvishoitaja vastaan? No ei mulla ole mitään niitä vastaan. Mutta siis on asiantuntijoita ja sitten on tällaisia kokemusasiantuntijoita. Ja kyllä kaikkien pitää saada sanoa se sanottavansa, mutta tietysti jos sitten mediassa vaikka käytetään hyvin paljon asiantuntijan roolissa sellaisia ihmisiä, joilla niin. Ei välttämättä nyt sitten ole ehkä sanotaanko tieteellistä koulutusta siihen, niin sitten se voi hämärtyä se mielikuva siitä, että mikä on totta ja mikä on sitä pelkästään jonkun ihmisen kokemusta. Faktatkin niin. On semmoinen aika
jännä ilmiö. Niin. Ja tämä on siis ikuisuuskeskustelu taas journalismissa, että pitääkö meidän ottaa, jos puhutaan vaikka ilmastonmuutoksesta, jossa on niin aikamoinen tieteellinen konsensus, että pitääkö meidän ottaa siihen studioon sitten niin ilmastoskeptikko, kriitikko ja näin puhumaan niin tasa-arvoisesti. Jos on tieteellinen konsensus, joka sanoo, että asia on näin, niin pitääkö meidän ottaa sitten se joku marginaaliedustaja. Ja mun mielestä niin journalismissa on nyt tultu siihen tulokseen, että ei pidä missään niin nimessä. Mutta tuleeko sitten ihmisille sellainen tasa-arvoisen olo, eikä että saakka ottaa, koska tutkittu tieto on kuitenkin jotain muuta kuin mutu. Niin, mutta luokkiiko sitten vähän tällaisia salaliittoteorioita, että no niin, että nyt tulee vain yksipuolisesti näitä tyyppejä, jotka sanoo, että ilmastonmuutos on totta. Minä uskon ilmastonmuutoksen kyllä, mutta niin, tuleeko ihmisille sellainen olo, että kun ei tule sitä vastapuolta? Asia sillä, että jos puhutaan niin tutkitusta näytöstä, ja tässä on niin aika iso konsensus, mutta että sitten jos puhutaan arvomaailmoista, ja arvojahan voi olla moneen suuntaan, että mun mielestä niin siis, jos puhutaan niin arvokeskusteluista, joo, niin niissä pitäisi tuoda aika lailla niin monenlaisia näkemyksiä. Mutta että sitten tietysti niin jos puhutaan, että tarviiko me ottaa lääkäri ja yksisarvishoitaja samaan studioon, niin ei, se on niin taas niin vähän eri asia. Ja molempiahan me ei voida saada, että jos miettii just toi niin kuin, tavallaan, että kaikkien ääni kuuluviin, vs. sitten toi niinku asiantuntijuus, niin että sehän on vähän semmoinen ikuinen dilemma, että molempiahan ei voi saada samaan aikaan. Et pitää siitä sit valita, että kuunnellaan sit niitä asiantuntijoita, että me luotetaan tähän meidän niinku koulutusjärjestelmään, että siellä niinku tutkimuksen huippunimet sit osaa kertoa paremmin. Mutta voisi osallistaa kuitenkin kaikkia. Nyt tulee taas toinen tosi TV-formaatti tässä. No, sulta tulee. Joo, kyllä. Mun mielestä olisi tosi hienoa, että olisi sellainen viikoittain ohjelma, ja viikon aikana käsiteltäisiin yhtä tiettyä asiaa. Ja arkipäivinä voisi olla sitä vaikka eri asiantuntijoita siellä keskustelemassa ja tuotaisiin tietoa. Ja sitten viikon päätteeksi lauantaina varkka ja parhaaseen katseluaikaista, niin ihmiset pääsisivät sitten äänestämään. Ja vietäisikin päätöksenteko tälleen vähän uudelle asteelle. Ja sitten viikon päätteeksi aina äänestetään ja sitten tehdään myös sen mukaan. Eli tavallaan vaikka asiantuntijat on ne, jotka... Eikö tämä nyt vähän niin kuin tämän liikennytin ajatus, että osallistutetaan ihmiset, kansalaiset niin äänestää ja sitten tehdään? Eikö se ole hyvä? Mutta sitten toisaalta käykö sinä sitten niin, että siellä on vaan äänestämässä just ne aktiiviset, jotka haluaa jotain tiettyä, ja sitten masinoi hirveän porukan siinä äänestämään jotain ihan kummallisia tuloksia. Niin, ja mites nämä asiantuntijat, niin kukas ne sitten valitsee? Että siellä on sitten joku... Minä voin valita. Joku salainen taho sitten. Niin. Asiantuntijoidenkin valinta on vallankäyttöä, ja niin, se pitää myös muistaa. Joo, täällä tuli, voisi nähdä vähän näistä kirjoituksista ottaa koppia, niin Mikko Hautakangas oli laittanut semmoista kannanottoa muun muassa, että niinku, meillä on just tämä niinku pieni äänekäs joukko saattaa niinku kaapata mediatilan. Niin pitääkö tämä millään lailla paikkansa vai onko meillä niinku, vai onko se vaan sitten niin, että meillä on vaan pieni määrä ihmisiä, jotka ylipäänsä haluaa osallistua keskusteluun? Taas mielenkiintoinen niin kysymys. Mä en tiedä, miten suuri osa ihmisistä on todella aktiivisia keskustelijoita ja ottaa kantaa. Mulla on sellainen tunne, mä en tiedä sitä varmasti, mulla on sellainen tunne, että ne äänekkäimmät on yleensä sitten aika pieni vähemmistö kuitenkin. Ja sitten ehkä sitä voisi testata sillä tavalla, että katsoisi tuolta sitten vaikka sosiaalisessa mediassa, että mistä keskustellaan, mitä mieltä ollaan. Sitten jalkautuisi torille ja ottaisi 100 satunnaista ihmistä ja kysyisi, että mitä mieltä he ovat. Siinähän sen näkisi, että ollaanko me nyt sitten oikeasti sitä mieltä, miltä näyttää sen julkisen niin keskustelun perusteella. Et jos meillä on joku, sanotaan, äänekkäät mielipiteet tietystä aiheesta, niin vaikka jostain feminismistä jollain, niin onko sitten, että muut ei vaan uskalla siellä kommentoida omaa välttämättä mielipiteet, tai sitten niinku tyytyy vähän sillä lailla, että no en mä nyt sitten jaksa. Ne ihmiset, joilla on vahvat mielipiteet siitä aiheesta, niin ehkä kommentoi. Ja useinhan, siis kun sieltä dataa katsotaan, niin jos on vaikka joku keskustelupalsta, niin onko se mitään 5% ihmisistä, jotka osallistuu, että muut, aika pieni muut, osuus, niin, muut lukee ja katsoo vaan vierestä, mutta se on ihan pieni marginaalinen osuus, jotka osallistuu ja kirjoittaa sinne, ja suurin osa ei sano mitään ja saattaa peukuttaa siinä vieressä tai ei edes peukuta, vaan katsoo sitä. Just tämä Suomi 24-tutkimus, josta puhuin aikaisemmin, niin nämä tutkijat, kun mä just katsoin niiden jotain paneeliesiintymistä, niin just kertoi, että siinä saattaa olla, että tuli niinku ulospäin tulee kuva, että on kauhean vilkas keskustelu ja aika polarisoitunut keskustelu, mutta sitten kun ne katsoo niitä, että mistä nämä tulee, että se on niinku valtavasti niinku massaa, mutta sitten onkin niinku yksi tai kaksi keskustelijaa, kun katsoo IP-numeroita, jotka tuottaa sitä massaa, että saattaa tuottaa niin satoja viestejä päivässä. Joo, toi on hämmentävää. Kyllä. Onko toi semmoinen harha myös, mikä meille tulee, kun me luetaan tuolla niin kuin
sosiaalisessa mediassa, että oikeasti siellä on muutama henkilö vaan. No, mutta hei, mikä meidät saa lukemaan näitä keskustelupalstoja, kun jos meillä kuitenkin on jo olemassa jonkinlainen mielipide, miksi meidän pitää mennä sitten vielä katsomaan, että mitä mieltä muut tästä asiasta on? Haetaanko me jotenkin omille ajatuksille vahvistusta? Se on kiinnostavaa, vai? Mitä se naapuri siellä miettii. Niin. No vaan onko se niin, että me oikein haetaan sitä konfliktia? Tämä, toi on kyllä nyt eri mieltä, että nyt pakko päästä sanomaan. Luet sä niitä? No en mä itse asiassa kovin paljon lue. Mitä sä luet? Jos mä luen keskustelua, no mä luen itse asiassa joidenkin sivustojen, vaikka nyt no Facebookissa, jos on keskustelua, mä luen niitä läpi. Mutta sitten jos on, ne on mun suosikkeja, jos on joku ihan tämmöinen oikea uutinen tai artikkeli, jos siinä on auki keskusteluosio, niin niitä on ehkä mielenkiintoisinta kuitenkin lukea. Mitä sä luet? No joskus mä luen jotain Hesarin kommenttipalstoja, kyllä. En koskaan kirjoita sinne itse, mutta luen, että mitä kirjoitetaan. No Twitteriin tietysti, Facebookiin, mutta en mä nyt ihan välttämättä jossain Suomi24:llä viihdy lukemassa keskusteluja. No, ketkä siellä on lukemassa ja kirjoittamassa niitä? 20 000 viestiä niin. Tulee päivässä, että aika lailla suomalaiset. Niin. Mä oon joskus itse asiassa miettinyt, että jos mulla olisi vähän enemmän aikaa, niin käyttäisinkö mä sen aikani siihen, että mä lukisin keskustelupalstoja. Todennäköisesti en käyttäisi aikani siihen. Niin. Mutta niin, ymmärrän toki, ihmiset haluaa varmaan saada, tai en mä tiedä, ehkä ei saada tietoa, mutta ehkä jotenkin osallistua ja nähdä, mitä mieltä asioista ollaan. Niin, ja noikin on varmaan jakautunut aika keskustelupalsta kohtaisesti, että jos nyt ei ihan jostain Facebookista puhuta, mutta niin kuin tuommoiset Suomi24 ja niin sitten siellä on aika se niin kuin homogeeninen se ryhmä oikeasti varmaan, jos lähdettäisiin katsoa, että ketä siellä puhuu. Et varmaan nuoret on vähän omassa paikkaa, sitten meillä on niin kuin, äidit on toisessa ja eläkeläiset kolmannessa jossain, niin kuin, vaikka sitten ihan printtilehtien niin kuin mielipidepalstoilla ja muuten. Kyllä. Onko missään, oletteko törmänneet sellaiseen hyvin, hyvin asialliseen keskustelupalstaan, jossa ihan selkeästi puhutaan asiasta ja ei ole mitään tällaista kärjistämistä tai trolleja ja silleen, että se kaikki sujuu niin kuin tanssi vain. Oletteko no mä oon kuullut, että yksi semmoinen on se ehkä tulossa tästä aika pian. Niin. Joo, mutta ja mun mielestä siis se keskustelu on ollut joskus parempaa. Että minullakaan ei ole nyt myöskään dataa, mutta että jos vertaa niin 2006 sitä keskustelua versus vertaa, että mikä se on nytten, niin se keskustelu on huonontunut ja se laatu on mennyt heikommaksi. Ja tavallaan tämmöistä aggressiivista kielenkäyttöä on siis enemmän. Meinaatko niin sosiaalisen median vai sitten muuten? Tämä on taas nyt, tämä tuli taas tästä Suomi24 keskustelusta. Ne otti sen massan, joo, ja ne tutki sitä. 2006 oli tämmöisiä ilosanoja tai onnellisuussanoja paljon enemmän. Ja ne on, niin drastisesti, ne on niin dramaattisesti vähemmän. Siellä oli, voisin kuvitella, että siellä oli vähemmän ihmisiä. Siellä on vähemmän porukkaa. Ja tämä on tavallaan niin myös yksi viestintäteoria, että kaikki viestintäplataat jossain vaiheessa degeneroituu ja menee sitten semmoiseksi mölyämiseksi, että silloin nämä ihmiset, jotka alussa tulee sinne, niin niillä on intressejä keskustella järkevästi, mutta että sitten kun sinne tulee niin valtavasti porukkaa, niin sitten se menee semmoiseksi mölinäksi ja sitten nämä niin alun pioneerit, jotka tuli sinne keskustelemaan, niin häipyy jonnekin toisille hei, alustoille. Hei, nyt tuli taas idea. Teidän juttuun liittyen. Tosi TV-idea. No en tiedä, tosi TV, mutta tämmöinen joku sosiaalisen median alustan idea voisi olla, että kun on keskusteluita ja kommentteja, siellä on ihmisiä, niin täytyisi olla sellainen joku painike, jossa voisi painaa, että tämä on epäasiallinen kommentti. Ja kun niitä tulisi tarpeeksi monta, se joko poistettaisiin tai sitten tämän keskustelun. Näitä on ihan hirveästi. Eikö noita ole? On! No. Sä oot aikaisen jäljessä. Kumpa olisin keksinyt tämän 10 vuotta mutta sitten. Mutta hyvä idea, mutta se on miten ne toimisit käytännössä? Nyt mä paljastin, että mä en hirveästi ole tuolla. Ilmoitetaan asiattomista kommenteista, moderaattori, ainakin jälkimoderointi, ja sitten poistetaan. Esimerkiksi Suomi24:llä on melkein kaikilla. Niin, tai sitten jos saa tarpeeksi niitä niinku alaspäin ääniä, niin sitten se hävii sieltä. Joo. Semmosiakin on. Okei, mutta toi oli selvästi hyvä idea, koska se on jo käytössä. Se on erittäin hyvä idea. Mutta mites sitten jos jollain ihan oikeasti rajoitteet, sanotaan, että sulla ei ole varaa hankkia vaikka älypuhelinta, niin pystytkö sä tarpeeksi silloin osallistua haluamallasi tavalla? Kuuluuko niiden ääni? No. Sanotaan, että jos sä oot oikeasti, sulla ei ole rahaa hankkia vaikka älypuhelinta. Niin, tai esimerkiksi maahanmuuttajien ääni, joilla ei ole kielitaitoa niin, välttämättä. Me myös puhutaan jatkuvasti maahanmuuttajista, mutta ei meillä nyt kauheasti sitten siinä keskustelussa ole maahanmuuttajia. Koska niin pelkästään jo kielitaito tulee esteeksi. Niin saako näiden äänen jotenkin paremmin kuuluvia? Tai tuleeko se nykyään? En mä ainakaan hirveästi niin kuin, just maahanmuuttokeskustelussa kuulu puheen niin kuin,
vuoroja semmoisilta niin kuin maahanmuuttajilta, jotka on itse tänne tullut? Ehdottomasti tarvitaan lisää heidän ääntä. Moniäänisyys on hyvä. Tietysti mehän puhutaan, että moniäänisyys on hyvä asia ja pitää olla, mutta sitten kun on tarpeeksi moniäänistä, niin me sanotaan, että pitää niin. olla oikealla tavalla moniääninen, niin. ei tuolla tavalla. Mutta miten me saadaan sitten esimerkiksi niin tällaiset, jotka ei vielä kieltä hallitse niin hyvin, miten me saadaan heidät osallistumaan, miten me kuullaan, mitä mieltä he ovat. Ehdottomasti pitäisi ottaa kaikki mukaan keskusteluun. Jossain vaiheessa oli tässä niin ehkä 7 vuotta sitten tämmöinen NS niin tavisjournalismikukki. On se sitä edelleen, mutta että just, että pyritään... Kyllähän nyt vieläkin A-studiossa vaikka näkee, että on sitten niin kansanedustaja ja sitten niin köyhän kansanedustaja tai heidän tota päätöstensä niin kohde siellä kohtaa. Mutta tätä oli jossain vaiheessa, että pyrittiin saamaan myöskin sitten tota ihmisille, joille ei ole ääntä, niin heitä enemmän mediaan. Mutta että musta se näyttäisi, että se olisi vähän himmentymässä tässä, että tavisjournalismi ei ole enää, niin sanottu tavisjournalismi niin, ei ole enää niin muodikasta, kun se oli vielä jotenkin ehkä, jokin aika sitten. Että ne, kenellä on oikeasti tavallaan suurimmat ongelmat, niin sitten niitä on, tuntuu, että vaikein myös tavoittaa niin. mihinkään oikeastaan niin kuin kertomaan omaa sehän niin kuin kantaa. Sehän on se iso ongelma just mediassa, että kun katsotaan, että kenen ääni siellä kuuluu, niin se on päättäjien ääni ja se on eliitin ääni. Mutta ei me kuulla sitten näiden köyhien ihmisten ääntä siellä riittävästi tai marginalisoitujen ryhmien ääntä. Ja monesti he ei varmaan sit myöskään äänestä ihan niin aktiivisesti. Ei tietenkään. Niin sitten tämä on vähän tämmöinen niinku... Heidän äänensä ei kuulu niin. myöskään demokratiassa. Tämä pyörä on lähtenyt pyöriin ehkä vähän niinku huonoa suuntaa siinä mielessä, että niinku meillä just niinku ne, kenellä on asiat hyvin, niin ne sitten niinku käy demokratiaa keskenään, mutta sit niinku itse asiassa aika merkittävä osa kansasta niinku hiljalleen vaan niinku jää ulkopuolelle. Tuohon kun keksisi jonkun taikasanaa, että miten saisi enemmän ihmisiä niinku osallistettua. Ja. Niin. Siinäpä teille kyllä. Hei, tuleeko teillä mieleen tässä kohdassa semmoisia jotain ihan käytännön vinkkejä, mitä haluaisitte antaa niinku kuuntelijoille, että mitä voisi tehdä, että parantuu meillä keskusteluilmapiiri tai... No siis se, mitä mä en ole niinku yllättynyt siitä, minkä itse koen ongelmaksi, on se, että tavallaan et se, että joku ihminen on eri mieltä sun kanssa, niin se ei ole uhka, eikä sitä tarvitse pelätä, eikä se ole mikään niin kuin hyökkäys sua kohtaan. Et just luin, kun sä lähetit mulle jotain juttuja, jotka te laitatte tänne puheenaihe.fi-sivuille, niin puhuttiin, että tämä on niin kuin erilainen mielipide, niin se koetaan ihan niin kuin tutkimustenkin mukaan ilmeisesti niin kuin jopa niin kuin kipuna tai tämmöisenä niin kuin hyvin ahdistavana. Että sen ei pitäisi olla niin, näin, että miksei me nautita siitä, että mä joskus aikaisemmin, että en minä haluaisi elää yhteiskunnassa, jossa kaikki on mun kanssa samaa mieltä. Että musta olisi hirvittävä, kauhistuttava yhteiskunta. Että mä tykkään siitä, että on paljon erilaisia mielipiteitä ja mä tykkään debatoida ihmisten kanssa. Ja ei se ole mikään niinku ongelma. Että ja sehän myös kehittää tavallaan, voisi ajatella, että jos meillä on erilaisia mielipiteitä, niin miten ne voisi oppia toisiltaan ne niinku mielipiteet myös? Niin. Eikä kukaan voi omistaa sitä niin. mielipidettä, että ei ole olemassa yhtä oikeaa, että se on päinvastoin rikkaus, että meillä on mielipiteiden varianssi. Niin, kyllä mä haluaisin ainakin sellaisen vinkin antaa, että ei aina kannata odottaa pahinta siitä toisesta ja pitäisi jotenkin pyrkiä ainakin kunnioittamaan ja arvostamaan myös sitä keskustelukumppania, vaikka hän onkin eri mieltä kanssa. Ja tietysti, jos se on ihan räävitentä ja kamala se keskustelu, niin sitten sitä ei vaan ehkä kannata jatkaa. Mutta se, että lähtökohtaisesti ajatellaan, että toi on nyt jotenkin mun vihollinen, se on väärä tapa ehkä lähteä keskusteluun, koska ei silloin, siinä ei tapahdu se keskustelun kulkeessa kuitenkaan sitten varmaan mitään, vaan jos on päättänyt etukäteen, että toi on paha, toi on mun vihollinen, niin varmaan se sitten on sitä keskustelun päätettyäkin. Ja tavallaan tämä suopean tulkinnan periaate, että jos on kaksi vaihtoehtoa, että miten voi tulkita jonkun asian, että onko se niin kuin epäsuopeasti tälle asian esittäjälle vai suopeasti, niin valitse aina se suopean tulkinnan periaate. Että usko, että hänellä on hyvät motiivit. Just noin. Ja sitten, niin kuin sanoit, niin ei eri mielessä ole mitenkään vaarallista. Ehkä pitäisi ajatella, että jos keskustelee joku kanssa, joka on eri mieltä kuin sinä, niin voi sitten ainakin yrittää kuvitella, että hän voisi olla vaikka sun veli tai sisko tai sukulainen. Niin. Mä oon esimerkiksi mun puolisoni kanssa aivan äärettömän monista asiasta aivan eri mieltä, mutta silti mä rakastan häntä suuresti. ja se on siis täysin mahdollista olla eri mieltä Kyllä. ja käydä rakentavaa keskustelua. Juuri näin. Niin, ja siitä oppii sitten myös, ja saa itse tavallaan just kun kohtaa mahdollisimmankin eri mieltä olevia ihmisiä, niin sitten ehkä se oma näkemys myös laajentuu ja pystyy sitä kautta niinku hahmottaa paremmin tätä meidän yhteiskuntaa. Mutta joo, hei, musta tuntuu, että tämä oli tässä. Saatiin hyvä keskustelu taas aikaan.
Jos tykkäsitte, niin seuratkaa meitä sosiaalisessa mediassa ja tilatkaa meidän kanava. Lisää tulee taas. Moi. Hei, vielä yksi vinkki tähän loppuun. Älä koskaan pyyhi rasvatahroja auton ikkunasta keskisormella. Se on totta. Moikka. Moi.